Tällaista olisi osannut uskoa. Ei varmasti, mutta pitää muistaa, että IFK on kuitenkin loukkaantunut pelaajia. Heillä puuttuu varmaan kentällinen miehiä. Mutta tuossa heti ottelun alussa oli hyvä, että Savilahden toi rännikiekko. Niissä... Siinä on Koiviston paikka ja ensimmäinen maali, Ville Hämäläinen maali syöttäjänä. Juha Koivisto pysäyttää pelikellon aikaa 47 sekuntia ja tekee pudotuspelin uran ensimmäisen maalinsa. Loistavassa menossa ollut Saipan kolmosketju sai eilen hyökkäyspäätyyn onnistumisia pitkästä aikaa ja aloittaa tänään siitä, mihinkä eilen jäi. Keskialueelle Klubertans Söderholm puolustuksessa, Pakarinen, Kuhta sekä Luttinen hyökkääjät. Kuhdan hyvä syöttö Klubertans. Ja siellä on kiekko maalissa. Taipalus tekee oman maalin. Se merkataan Kyle Klubertansille. Lukemat muuttuvat 1-1. 12.49. Ainoastaan 19 sekuntia istuu Ville Hämäläinen jäähyaitiossa. Siinä Saipan nelikko odottaa aika tiiviinä keskustassa. Ja hyvällä levittävällä syötöllä Kuhta löytää Klubertansin. Ja sitten vähän onnekkaastikin kiekko maaliin. Kaikki lasketaan. No, ehkä se jossain vaiheessa. Onnistuuko nyt? Poikettaisi syöttöä. Moran. 45 sekuntia oli ja kolla vielä jäähyn tappoa jäljellä. Savilahti nyt se laukaus lähtee ja kiekko on maalissa. Jesse Mankinen on maalin tekijänä. Savilahti saadet ammuttua kiekon maalille ja Saipa kuittaa johto maalinajassa 17.03. Ja maalin tekijänä 21-vuotias seuran oma kasvatti Jesse Mankinen. Maalin syöttäjät ovat Pär Savilahti sekä Brad Moran. Tämä oli sitä just mitä mä peräänkuulutin, että Savilahteen pitää käyttää enemmän ja hänen pitää ampua tuolta. Ja Somervuori tulee nyt Töykkälän ja Leinosen kanssa samaan kentälliseen. Söderholm. Ja sitten kyllä siitä tulee jo kultakypärä Erikssonkin. Eriksson yrittää Somervuoren. Kiekko maalissa! IFK tulee tasoihin! Eriksson lähettää maalille. Siellä päivystää Somervuori. Maalintekoaika 50-24. Ja herkullinen loppu saadaan tälle kamppailulle. Somervuorin pisteputki saa jatkoa. Se on nyt 7 ottelun mittainen. Hän tasoittaa pelin 2-2. Taipaluksella vähän polttelee kiekko lavassa ja IFK nappaa sen Leinonen. Ja Varakas yrittää syöttyä vielä Töykkälälle. Hyvä ajatus. Töykkälä. Pakarinen pääsee helposti ohi Taipaluksen, mutta kova on Taipaluksen taistelu loppuun saakka. Pakarinen maaliin! IFK vaihtaa kellot pysähtyvät aikaan. 65-26 ja Iiro Pakarinen eilisen tapaan onnistuu maalinteossa. Ja taisto jatkuu Helsingissä sunnuntaina. Silloin pelataan kolmas ja ratkaiseva ottelu. Hyvä alku Saipalta jatko erään, mutta sitten IFK saa pitkän pyörityksen aikaiseksi.